Mutta onhan se näin, että nainen on erilainen kuin mies, että... Että mitä on? Että ei sovi johtotehtäviin esimerkiksi, koska nainen ei ole sillä tavalla looginen kuin mies. Nyt ihan varovaa. Ikkunat auki. Tämä ei tietenkään tarkoita sitä, että te olisitte jotenkin alempiarvoisia. Ai. Ei tietenkään. Te olette vaan hyviä sitten muissa asioissa. Esimerkiksi niin kuin tiskaamisessa. Ja, tai ei, tiskaamisessa on huono. Kyllä tiskaamisessakin. Onhan se sanottu Raamatussakin. Että naiset on parempia tiskaamaan. Ei sillä ole astioita. Ei, tietenkään vaan... Ja jos Nobel-palkintoja katsotaan, niin kuinka monta naista siellä on? Ei hirveästi ole. Että. Ja kotityötä arvostan kovasti. Nyt, minä arvostan Topi Petteri, tässä huoneessa kaikki ovat samanarvoisia. Kyllä, lähdetään sinulle kahdestaan tuonne pihalle vähän tappelemaan kotityöstä, niin katsotaan kummalla ensin nenäposkella. Joo, mutta kivasti maltilla edetään. Että Päivikin huutaa tässä juuri sen takia, kun ei hallitse hormonejaan ja minä olin tässä mitä rauhallisin. Hei, lähtökohtaisesti on aina ollut niin, että mies on alistanut naista. Jaha, siellä vanha vasuristallari, feministi, viherpallero, humanisti taas nostaa päätään. Et avaa nyt tätä stallaripeliä ollenkaan. Mä olin siinä liikkeessä mukana ainoastaan sen takia, että mä olin laululiikkeessä mukana. Sitä paitsi neuvostoliittolaiset sinkkiämpärit ovat edelleen erinomainen tuote. En minä ainakaan ole luonteeltani niin. Ollenkaan naista alistava. No sinä nyt et saisi alistettu edes amebaa, vaikka vastaa uis. Mä tunnen ikävästi sen riiston, mitä me miessukukunta ollaan aina nyt naisia kohtaan. Meillä on aina toi nyt on tommonen vonkausmonologi. Ei mene läpi kuin jollekin ihan yhtä epätoivoiselle kavakkaruus. Mikä vonkausmonologi? Puhutaan sydämen asiasta. Ja juuri tätä taas. Minkä takia Hanne saa sanoa, että mies on naista alistava sika, mutta minä en saa sanoa, että nainen on epälooginen lehmä? Selitä. Niin. Kyllä Hanne on niin epälooginen mies. Siis, jos yhteenvetoa Hannes. Nyt, niin, jos me nyt laitetaan tänne, että mies on sika ja nainen on lehmä, niin ollaanko nyt sitten jotenkin vapauduttu? Kyllä ollaan. Että jotta oltaisiin johdonmukaisia, niin on lähdettävä siitä, että mies on naista alistava sika ja nainen on epälooginen lehmä. Juuri näin.